Syötönvaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Oikea. Syötövaihto 1-3. Neljä yksi. Viisi yksi. Syötönvaihto 2-5. Syötönvaihto 6-2. Seitsemän kaksi. Syötönvaihto 3-7. Neljä seitsemän. Syötönvaihto 8-4. Yhdeksän neljä. Syötönvaihto 5-9. Kuusi yhdeksän. Seitsemän yhdeksän. Kahdeksan yhdeksän. Syötönvaihto 10-8 eräpallo. Erä 15.
Pelataan ottelun toinen erä. Riutta johtaa erin 1-0, 0-0. Syötönvaihto 1-0. Vaihtuu tasan 1. Syötönvaihto 2-1. Kolme yksi. Syötönvaihto 2-3. Rogue. Tasan 3. Syötönvaihto 4-3. Viisi, kolme. Stroke. 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme eräpallo. Erä Raiski 11-3. Pelataan ottelun kolmas erä. Erät on 1-1. Raiski syöttää. Syötönvaihto 1-0.
2-0. Kolme nolla. Neljä nolla. Syötövaihto 1-4. Pelataan letpallo. Syötönvaihto 5-1. Kuusi yksi. Syötövaihto 2-6. Syötövaihto 7-2. Kahdeksan kaksi. Väärin. Vaihtuu 3-8. Neljä kahdeksan. Syötön vaihto 9-4. Kymmenen neljä eräpallo. Vaihto 50. Erää riutta 11-5. Pelataan ottelun neljäs erä. Riutta johtaa erin 2-1 ja syöttää 0-0. Vaihtuu 1-0.
2-0. Kolme, nolla. Syötön vaihto, 1-3. Kaksi, kolme. Väärin. Sieltä vaihto 4-2. Viisi, kaksi. Stroke. Sieltä vaihto 3-5. Neljä, viisi. Syötön vaihto 6-4. Pelataan LED-pallo. Syötön vaihto 5-6. Syötön vaihto 7-5. Kahdeksan viisi. Syötön vaihto 6-8. Syötön vaihto 9-6. Kymmenen kuusi, eräpallo. Syötön vaihto 70, eräpallo. Kahdeksankymmenen. Yhdeksän kymmenen eräpallo.
tasan 10-2 erolla. Yksitoista kymmenen ottelupallo. Työtön vaihto tasan 11. Kaksitoista yksitoista eräpallo. Erä Raiski 13-11 erät 2-2. Jatketaan. Erät on 2-2. Raiski syöttää 0-0. Yksi nolla. Työtön vaihto tasan yksi. Työtön vaihto 2-1. Työtön vaihto tasan 2. Kolme 2. Neljä kaksi. Pelataan letpallo. Neljä kaksi.
Syötönvaihto 3-4. Syötönvaihto 5-3. Syötön vaihto 4-5. Syötön vaihto 6-4. Et pallo. Miksi et sä lyönyt? Pelataan let pallo. Let pallo. 6-4. Seitsemän neljä. Syötön vaihto 5-7. Tasan 7. Syötön vaihto 8-7. Yhdeksän, seitsemän. Kymmenen, seitsemän, ottelupallo. Syötön vaihto 80, ottelupallo. Laitetaan LED-pallo. Yhdeksän, kymmenen, ottelupallo.
tasaan 10 kahden ero. Yksitoista kymmenen ottelupallo. Syötön vaihto, tasan 11. Kaksitoista, yksitoista, ottelupallo. Syötön vaihto tasaan 12. Kolmetoista, kaksitoista, ottelupallo. Pallo. Kolmetoista, kaksitoista, ottelupallo. Ja syötön vaihto 13-13. Neljätoista, kolmetoista, ottelupallo. Syötön vaihto, tasan 14. Eilet. Syötön vaihto 15-14, ottelupallo. Erää 16-14 ja Riutta 3-2.